Morjensta. No nythän se on viimeinen kalenteriluukku. 24. päivä uomua eletään nyt. Tulloakohan se joulupukki käymään murrikan luon? Ei osso san. Ruvettahan nyt on aika hulina päivä mulla, niin ruvettahan tämä kalenteri tekemään tästä tänä päivänä vielä. Suohan kaikki nyt poikkeen sitten. Sieltä se paljastuu, 24. luukku. Tänään on jouluaatto, eli joulukuun 24. päivä. Tänään on myös joulupukilla kiireinen päivä, joten alahan vetää punaista nuttua ylle. Tehtävä on toivottaa kaikille tapaamillisille ihmisille hyvää joulua. Joo. Katsotaanhan, jos se pukki ehtisi käymään teillä murrikan luonakin. En ole varma, mutta niillä konulla pukille on kiireitä näin jouluaattona, kun on paljon lapsia ja lapsenmielisiä, että ehtii kaikille toivottua hyvää joulua. Ymmärrettähän sen, että korvatunturilta on pitkä matka. Toivottavasti keli suosisi sitä pukkia, että reki luistaisi hyvästi, niin ei olisi niin pitkä päivä. Ja ehkä sillä pukilla on niitä apulaisia kuitenkin niissä. Joo. No nyt se pukki kävi äkkiä tuossa ja lähti kiireen milikkoon, että reestä oikein tuleet löi, kun se lähti tuosta pihasta. En kerinyt edes kuvaamaan sitä, kun se on niin kiireen. Mutta eipä siinä mitään, se oli kalenterin viimeinen luukku ja kaikki tehtävät on täytetty ja mukava tämä oli ainakin mulla, että toivottavasti myös teillä kahtelijoilla, että oli vähän erilainen 24 video nyt, että nyt rupeaa sitten tulemaan varmaan vähän muunlaisia, tuossa vähän konevideoita ja sarviraktoria ja muuta sitten tässä ensi viikolla. Mutta eipä siinä, rauhaisaa joulua kaikille vielä kerran ja ollaanhan kuullulla uusilla videoilla ja morjensta!